Nyt on tunnelmavalaistusta keittiössä. Tämän ei tosiaan ole tarkoitus jäädä keittiöön. Tämä on niinku testiversio. Eli täällä on tämmöinen LED-polttimo. Tämä on tämänlainen kaukosäädin oikein. Lidlistä ostettu. Juu, tämä on vaan testikäytössä, kun tarvii semmoiseen makkariin semmoiseen sopivan jalkalampu. Niin kuin tämän tyylisen ei toi nyt näy tuossa. No joo, mutta tollanen häkkyrä, mutta tuossa on tommonen mahdottomaton pistoke. Tommonen, mikä näyttää niin kuin ei tukes hyväksytyltä, niin ei tota laiteta siihen. Mutta jotain, tämmönen hassuvala. Joo. Näin.